Tässä on tällainen perinteinen 20 profilointikone, joka on juuri lähdössä asiakkaalle. Kone on tehty erittäin kovaan käyttöön ja sen suunnittelussa ja valmistuksessa on käytetty vuosien ja vuosikymmenien kokemus. Niin tässä on ihan perushaspelin kaappi, perustoiminnot. Tässä on käsi- ja automaattikäyttö, eli nyt on valittu käsikäyttö tästä. Tästä voi ajaa niin kuin taakse ja eteen. Sitten kun valitaan automaattikäyttö tuosta, sitten se tottelee tätä pussin tunnistelijaa, eli tästä kun nostetaan, niin se lähtee pyörimään. Mitä ylemmäksi tämä nousee, niin sitä kovempaa se pyörii. Nämä liukupinnat on tällainen kartiolla, nämä on koneistettuja kaikki osat, nämä on nitrattuja, nämä on kovapintaisia, nämä kestää kulutusta rajusti. Kaikki nämä muut osat, nämä on sinkittyjä, näihin ei tule käytön jälkiä. Nämä on vuosinkin päästä niin kuin uuden näköisiä nämä osat. Sitten tästä erikoispiirteenä mun täytyy mainita tästä haspelista tämä leukojen paisutusmekanismi, niin täällä on hydraulisylinteri takana, mutta siellä ei ole sitä perinteistä pyörivää liitintä, vaan se on suoraan se sylinteri liikuttaa näitä leukoja. Siellä on semmoinen älykäs ja hieno meidän suunnittelijan suunnittelema komponentti, mikä estää sen männänvarren pyörimisen, ja tämä on erittäin varma, että tähän ei tule öljyvuotoja eikä muuta, koska se on tosi hyvin tuo karasysteemi. En ole muualla nähnyt tällaista ratkaisua. Ja leukojen supistus ja laajennus tapahtuu tästä ohjauspaneelista ja nappia painamalla. Tällä tavalla supistuu ja tästä laajenee. Ja tuo kelan painaja on siitä kätevä, että sä voit käyttää sitä, painaa siihen kelan päälle ja purkaa vanteet tai mitkä tahansa irti ilman pelkoa, että se kela purkautuu tai potkaisee sieltä ylös. Myös kun sä työnnät tuota levyä tuota nostopöytää myöten tuonne koneeseen, niin sä voit vaan ajaa sitä käsikäytöllä ja pelti ui sinne. Siinä ei tarvitse kahta miestä, siinä pärjää ihan yksin. Tämä syöttöpöytä on erittäin kätevä. Tässä on samalla puolella nämä vasemman puolen ohjaimen käyttö ja oikean puolen käyttö. Tästä voi löysätä lukituksen ja lähteä säätämään tätä kauemmaksi tuolta ja takaisin lähemmäksi ja tästä lukitaan. Ja tästä oikea ohjain liikkuu sitten tästä sisimmästä rummusta. Tuosta löysätään lukitus ja lähdetään pyörittelemään. Tämä säätyy tästä. Tämä on helppo kyllä ja yksin pystyy käyttämään erittäin hyvin. Nämä laakeripukit, nämä on koneistettuja, nämä on pintakäsiteltyjä, eli näissä on mustaus. Tässä on säätö, eli tämä alempi pukki on kiinteä ja tämä ylempää voidaan säätää tästä. Täällä on säätömuttarit molemmilla puolilla ja näillä voi vaikka 100 millin tarkkuudella säätää tämän korkeuden. No nämä rullat on nitrattuja, eli näissä on erittäin kulutusta kestävä pinta. Säätö on sitten näillä akselimuttereilla voidaan säätää näitä sivusuunnassa, jos olisi jostakin syystä tarvetta, ja ne voidaan lukita sitten siihen, että nämä on kyllä todella hyvät ja laadukkaat, että ne pysyy siihen, mihinkä ne säädetään, ja niitä ei tarvitse sitten sen komin pyöritellä, kun ne on kohdilleen laitettu. Tässä on tämän koneen ohjaus. Tämä on erittäin yksinkertainen. Tässä ei ole mitään ihmeellistä, tätä osaa jokainen käyttää. Tässä ohjelmoidaan kappaleen pituus ja kappaleen määrä. Ja tässä on tiettyjä toimintoja sitten, eli käsikäytöllä voidaan tietysti käyttää kaikkia, tätä profiilileikkuria, myös tuolla päässä olevaa niin sanottua takaleikkuria, nämä voidaan kaikki tästä käsikäytöllä ajaa. Ja sitten tässä on tämmöinen pellin latausnappi, mistä sä voit painaa tuosta, niin se ajaa sen pellin automaattisesti tuolta ja pysäyttää sen tuohon ennen leikkuria. Tässä on tietenkin parametrit, monia asioita on siellä, niitä en käy tässä nyt niitä sen kummemmin
yksilöimään, mutta siellä on joitakin ja erityismainintana tässä on tuo trippimittari, eli sen voit nollata, eli se mittaa milleissä tätä ajettua levymäärää, mutta on myös niin sanottu matkamittari, eli mitä voi nollata, niin tästä näkee aina paljonko koneella on yhteensä ajettu. Mutta tämä on simppeli, mutta erittäin toimiva ja käytännöllinen ohjaus tällaiseen niin kuin peruskäyttöön. Erityispiirteinä voisin tästä leikkurista mainita, että täällä on tämmöinen suoja, että sä et saa sormia tuonne, et pysty leikkaamaan sormia lyhyemmäksi tällä. Terät on erittäin hyvää ja laadukasta työkaluterästä, jotka on karkastu ja tasohiottu tarkkaan mittaan. Tämä leikkaa todella hyvän, täydellinen leikkujälki tulee tästä. Siinä ei ole pursetta yhtään tässä pellissä.